Airi Partaselle ja THL ja hänen tiimilleen ja paikallisille toimijoille, jotka on saanut nämä päivät aikaan. Itse olen työskennellyt korvaushoitolääkärinä vuodesta 2003 alkaen keskeytyksettä erilaisissa tehtävissä ja yksiköissä kaikkialla erikoissairaanhoidosta perusterveydenhuollon palveluihin. Mun merkittävin sitoumus on tämä Addictum Oy, jonka olen perustanut 3 vuotta sitten, ja tällä hetkellä siinä työskentelee 15 lääkäriä ja 2 hoitajaa. Meillä on asiakkaana 20 kuntaa, kuntayhtymää, sote-aluetta tai muuta suurta toimijaa, ja tarjotaan kehittämishankkeita nimenomaan perusterveydenhuollon päihdepalvelujen kehittämiseksi, osaavaa henkilöstöä ja koulutusta. Viime päivinä ollaan saatu uutta tietoa sote-muutoksesta, uudesta maakuntamallista ja valinnanvapaudesta. Ja Annika Saarikko Twitterissä tiedotti, että valinnanvapaussopu on syntynyt. Siitä ei ole vielä juuri tarkempaa tietoa tullut, että mitä se käytännössä esimerkiksi opioidikorvaushoidon järjestämisen kannalta tarkoittaisi. Ja toinen ikään kuin ikävämpi uutinen, mikä on kanssa noussut nyt tässä sote-muutoksessa, on tämä sosiaalihuollon jääminen tai uhka siitä, että se jää sivurooliin sote-keskuksissa, ja on uhkana, että nämä sote-keskukset typistyy sitten vain te-keskuksiksi. Korvaushoito on ennen kaikkea oikeastaan niin kuin päihdehoidon, sosiaalihuollon, terveydenhuollon, sosiaalisen tuen laaja-alaista yhteispeliä, ja mikä on suurin uhka tähän sote-muutokseen liittyy, on tämän ikään kuin kokonaisuuden pirstaloituminen, vaikka tarkoitukset varmasti ovat muut ja kohti integraation menoa. Käydään tässä esityksessä läpi näitä opioidikorvaushoidon järjestämismalleja tulevaisuudessa, miten ja missä. Ja nämä käsitteet, mitä tässä käytetään, niin on nyt päivitetty sitten tämän nykyisen tiedossa olevan mallin mukaiseksi. Ja yritetään löytää ratkaisua tähän kysymykseen, että mahdollistaako sote vihdoinkin kuntoutumisen täyden palveluvalikon vai pirstaloituuko hoito entisestään. Kuinka monelle on selvä, kuinka tämä sote-valinnanvapausmalli toimii? Siis mun käsi kuulisi kanssa alhaalla, mutta yhtään kättä ei siis nouse ylös. Käydään läpi ihan lyhyesti tämä, niin samalla tulee nämä käsitteet selville, mitä sitten jatkossa tässä esityksessä käytetään. Eli sote-palvelujen valinnanvapausmalli perustuu siihen, että koko väestö kirjautuu jonkun sote-keskuksen asiakkaaksi. Sote-keskuksen rahoitukset on mietitty tämmöistä kapitaatiomallia, eli sote-keskus saisi kirjautuneiden asiakasmäärän ja tietynlaisen ikään kuin ikä ja muun sosiodemografisen jakauman mukaan tietyn mallin, jonka mukaisesti he palvelut tuottaa. Toimintaa koordinoi tämä maakunnan liikelaitos, joka toimii myös sitten erityistason palvelujen tuottajana. Eli toisin sanoen, että jos sote-keskus katsoo, että asiakkaan hoito kuuluu erityispalveluihin, niin sitten se lähdetään maakuntaan. Ja joku onkin vitsaillut siitä, että kaikkein tuottoisin sote-keskus olisi se, joka lähettää kaikki potilaat sitten maakunnan liikelaitokseen. Eli tähän varmasti joudutaan vielä hyvin yksityiskohtaisia malleja rakentamaan. Ja sitten on liikelaitos voi sitten järjestää taas tarvittavaa hoitoa kertaluontoisiin erityispalveluihin, kuten esimerkiksi jonkunnäköisiin leikkauksiin tai muihin toimenpiteisiin, tai sitten jatkuvan pitkäaikaisen palvelun henkilökohtaisen budjetoinnin avulla. Eli nämä 3 ympyröitä on nyt tässä uudessa sote-mallissa ikään kuin teoreettisesti nämä yksiköt, missä opioidikorvaushoito voisi toteutua. Eli joko kunnallisessa tai yksityisessä sote-keskuksessa liikelaitoksen itse toteuttamana tai liikelaitoksen ohjaamana ja valvomana toimintana sitten palveluntuottajan tuottamana. Ja tämä
maakuntamalli oli siis tämän näköinen, että näitä yhteistyöalueita on 5 ja sitten näitä maakunta-alueita on sitten 18 ja tuossa näkyy noin niin kuin Suomen kartassa ihan kokoon suhteutettuna nuo alueet ja siinä viereissä kuvassa näkyy sitten väestöön suhteutettuna nämä alueet. Eli maakunnat tavalla tai toisella järjestää korvaushoidon joko sote-keskuksissa, omissa liikelaitoksissaan tai palveluntuottajien toimintana. Opioidikorvaushoidosta monesti kuulee ruusuja ja risuja, mutta haluan nostaa esiin, että meillä on tosi hyviä, todella hyvin toimivia opioidikorvaushoitoa tarjoavia yksikköjä paljon eri puolella Suomea. Ja meillä on kehitetty opioidikorvaushoitoa jo vuosien ajan ja toiset on pidemmällä kuin toiset sitten tässä omassa kehitysprosessissaan. Ja tässä on yhden tämmöisen hyvin toimivan yksikön henkilökunnan näkemys siitä, että minkä takia asiat toimii heillä hyvin. Klinikalla me kaikki osallistumme asiakkaan kaikkiin korvaushoidon osa-alueisiin. Teemme päihdeterapiaa, jaamme lääkkeet, olemme vastaanottotiskillä, otamme huumeseuvat, olemme mukana hoitokokouksessa yhteistyötahojen kanssa. Jokaisella asiakkaalla on vastuuhoitaja, case manager, joka pitää huolta, että kaikki hoitoon kuuluvat asiat toteutuu ja potilas saa tarvitsemansa avun. Eli tämä kuvastaa tavallaan sitä, että toimivuus on yhtä kuin kokonaisvaltainen integroitu hoito. Ja tänne tulisi olla lähtökohta myös tässä sote-mallissa, kun korvaushoidon palveluita tuotetaan. Korvaushoitohan on edelleen määrällisesti tämmöinen ikään kuin marginaali, kooltaan marginaaliryhmä verrattuna esimerkiksi sepelvaltimotautiin tai verenpainetautiin tai masennuksen tai muihin kansansairauksiin hoitoa saavien määrään verrattuna. 2011 vuoden marraskuun lopussa oli 2439 korvaushoitopotilaita. Uusi selvitys on tehty vuoden 2015 tilanteesta. Nämä määrät on kasvanut jonkun verran, mutta mitään dramaattista kasvua ei ole ollut. Eli, ja minkä verran sitten arvioidaan amfetamiini- ja opioidien ongelmakäyttäjiä olevan Suomessa, niin tästä on viimeisin arvio tehty vuoden 2012 tilanteesta, joka on Yhteiskuntapolitiikka-lehdessä julkaistu vuonna 2014, ja opioidien ongelmakäyttäjien määräksi on silloin arvioitu 12 700 ja 15 100. Suurin piirtein samalla menetelmällä vuonna 2005 arvioitiin myös opioidien ongelmakäyttäjien osuus. Muistaako vielä joku niitä lukuja? Joo, eli väestöön suhteutettuna, joka lukumääränä tarkoitti tuolloin on tuossa 2005 3700 ja 4900. Eli tässä ongelmakäyttäjien määrässä on tapahtunut viimeisen 10 vuoden aikana kasvua, tai sitten tässä ensimmäisessä tutkimusajankohtana nämä opioidien ongelmakäyttäjät ei ollut vielä päätynyt mihinkään sen tyyppisiin rekistereihin, että he olisi tullut mukaan tähän arvioituun kokonaismäärään. Lääkärilehdessä myös 2014 vuonna on tarkemmin sitten eritelty, että missä opioidikorvaushoitoa toteutetaan. Pääkaupunkiseudulla ja isoissa kaupungeissa on luonnollisesti esiintyvyys suurempi kuin näiden kasvukeskusten ulkopuolella, ja myös potilasmäärät on suurempia. Ja tässä on ikään kuin tämä korvaushoidossa olevien potilaiden osuutta väestöstä kuvattu tässä, että tuommoinen tummanvihreä on, että potilaita on suhteellisesti enemmän korvaushoidon piirissä väestöstä, ja sininen on vähemmän ja vaaleanvihreä siltä väliltä. Eli tässä nämä kasvukeskukset painottuu. Seuraavaksi lähdetään sitten miettimään opioidikorvaushoitoa eräänlaisena kuntoutumisprosessina, ja sen jälkeen katsotaan sitten, että kuinka nämä eri kuntoutumisprosessit tai kuntoutumisprosessin vaiheet voisi optimaalisesti toteutua sitten näissä aiemmin esitellyissä
toteuttamisyksiköissä, eli sote-keskuksessa, maakunnan liikelaitoksessa tai palvelun tuottajalla. Jos korvausun tuloksellisuus on monesti aina eri tahojen hampaissa ja monesti tuodaan sellaisia näkökulmia esiin, että korvaushoito ei toimi, jos kaikki huumeiden käyttö ei lopu tai ihminen ei työllisty tai ei muuten sitoudu hoitoonsa täydellisesti. Ja mun mielestä tässä on tämmöinen vinooma, että ikään kuin se, että jollakin ei mene hyvin, nousee useammin otsikoihin kuin se, että joku menestyy korvaushoidossa. Ja tämmöinen eri menetelmillä arvioitu ikään kuin korvaushoidon kuntoutumisprosessin vaiheita voidaan katsoa, että korvaushoito on ongelmatonta ja henkilö kuntoutuu, menestyy korvaushoidossa tyydyttävästi tai on suuria vaikeuksia menestyä korvaushoidossa. Ja jos ajattelee, että mikä tämä jakauma on sitten, kun korvaushoitoa kokonaisryhmänä katsotaan, niin olen itse arvioinut, ja tähän on myös sitten tämmöistä hoitoon sitoutumis- ja oheiskäyttömittareita käytetty, niin noin 50% on semmoisia, jotka menestyy täysin tyydyttävästi korvaushoidossa. Ehkä 25%, eli neljännes, on semmoisia, joiden kuntoutuminen on erityisen onnistunutta, ja päihdehoidon ja muun kuntoutumisen osalta tulokset on erittäin hyviä. Mutta totta kai meillä on myös porukka, jolla on suuria vaikeuksia menestyä korvaushoidossa, joka esimerkiksi tarkoittaa sitä, että opioidien oheiskäyttö on jatkuvaa, muiden päihteiden oheiskäyttö on jatkuvaa, on vaikeuksia tulla lääkkeenhakukäynneille tai osallistua muuhun hoitoon ja kuntoutumiseen. Tämä on se ryhmä, mistä monesti puhutaan. Mutta jos me suhteutetaan tavallaan näiden opioidiriippuvaisten tilanne siihen, kun he ei vielä ole korvaushoidon piirissä, ja arvioidaan sitä, että minkälaista ikään kuin se pärjääminen on. Päihteiden käyttö on hallittua, työelämässä opiskelee, päihteiden käyttö jatkuvaa, mutta elämäntilanne kohtuullinen tai päihteiden käyttö kaoottista ja elämäntilanne stabiili. Meillä on ihan erilaiset luvut. Hyvin pieni osa opioidiriippuvaisista korvaushoidon ulkopuolella olevista on hyvin pärjääviä ja kuntoutuvia. Myös niitä, joilla tilanne on kohtuullinen, on melkoisen vähän. Ja suurin osa siinä korvaushoitoon tulovaiheessa on sellaisia, joilla enemmän tai vähemmän päihteiden käyttö on kaoottista ja tilanne on vaikea. Ja jos nyt ja kun verrataan näiden ihmisten tilannetta korvaushoidossa ja korvaushoidon ulkopuolella, on tietysti täysin ilmeistä, että siirtymää tuonne vasemmalle tapahtuu hyvin, hyvin runsaasti, mutta jostain syystä silti huomio usein kiinnittyy niihin, jotka ei ole saanut kuntoutumisestaan paljon irti. Ja toivoisinkin, että kaikki täälläkin paikalla olijat muistisivat tuoda esiin sitä korvaushoidon tuloksellisuutta, kuntoutumisnäkökulmaa ja näitä hyviä asioita, mitä korvaushoidon toteuttaminen on asiakkaalle tuon. Mennään sitten näihin tulevaisuuden hoitomalleihin. Eli tämän nykyisen sote-mallin mukaisesti meillä on 3 vaihtoehtoa, kuinka opioidikorvaushoito voidaan toteuttaa. Maakunnan liikelaitos, joka siis vastaa tämmöistä erityistason hoidosta, mikä ei kuulu sote-keskuksiin. Sitten meillä on sote-keskukset, julkiset ja yksityiset. On laittanut tuon SO-osion tuohon sulkuihin näiden ikävien uutisten jälkeen, että se on jäämässä niin kuin sivurooliin valitettavasti. Ja jos tätä sote-keskusta ajatellaan, niin se voi olla ikään kuin tämmöinen hoitajavetoinen, lääkärin valvonnassa tapahtuva, pitkälti lääkkeen annosteluun ja huumeseulontaan perustuvaa hoitoa, tai se voi olla hyvin tämmöinen moniammatillinen integroitu kokonaisuus, jossa kaikki palvelut on aidosti sen yhden yksikön käytettävissä. Ja sitten on palveluntuottajana voi olla säätiöt tai yksityiset yhtiöt, ja taitaa olla sillä tavalla, että säätiömuotoisesti ei juurikaan tulevassa sote-mallissa enää operoida, vaan kaikki on sitten enemmän tai vähemmän yksityisiä yhtiöitä, jotka on palveluntuottajina toimii. Nykytilanteet, jos miettii, niin ikään kuin tämmöiset viralliset suositukset ja hoito-ohjeet on aika niukkoja, antaa vain hyvin karkeita suuntaviivoja siihen, kuinka opioidikorvaushoito tulee järjestää, joka on johtanut siihen, että on erittäin suurta vaihtelua hoitoon pääsyn osalta.
kotiannoskäytännöissä ja siihen, mitä muuta hoitoa ja tukea on tarjolla. Ja tämä on silmiinpistävän suurta opioidikorvaushoidon alalla tämä valtakunnallinen vaihtelevuus siinä, että kuinka hoito järjestetään ja mitä kaikkea se kattaa. Ja ne on enemmän tai vähemmän sattumanvaraisesti eri alueilla määräytyy, että kuinka toimitaan. Jos me sitten lähdetään nyt suhteuttamaan näihin uusiin palveluntuottomalleihin sitten tätä kuntoutumisprosessin eri vaiheita, niin käydään ne seuraavaksi läpi. Eli jos me ajatellaan tämmöistä asiakasta, jolla on suuria vaikeuksia kuntoutua korvaushoidossa, voidaan sanoa, että opioidiriippuvuuden hoidon haasteena ei ole pelkästään se opioidiriippuvuuden hoito, vaan yleensä silloin haasteena on laaja-alainen syrjäytyneisyys yhteiskunnassa, konkreettisesti ainemaailmassa eläminen, muut laaja-alaiset päihdeongelmat kuin opioidiriippuvuus, mielenterveysongelmat ja ennen kaikkea päihteiden käyttöä ylläpitävät käyttäytymis- ja toimintamallit. Jos me mietitään tämmöistä kuntoutumisvaihetta, mitä potilas ehkä tarvitsee kipeämmin, kognitiivista psykoterapiaa, neuropsykologisia tutkimuksia ja korvaushoitolääkkeen metabolian nopeuden selvittämistä vai korvaushoitolääkkeen katon pään päälle puhtaat vaatteet, mielekästä sisältöä elämään ja ehkä kuntoutusjakson. Mikä taho parhaiten pystyisi järjestämään tässä kuntoutusvaiheessa olevan asiakkaan hoitoa? Maakunnan erityispalveluliikelaitos, yksityinen palveluntuottaja vai julkinen vai yksityinen sote-keskus? En vastaa vielä tähän kysymykseen, mutta uskon, että se herättää teillä jo itsessään jonkinlaisia ajatuksia. No, asiakas, joka menestyy korvaushoidossa tyydyttävästi, osallistuu hoitoon sovitusti, joskus ehkä saattaa jäädä lääkkeenhaulta pois, joskus on jotakin oheiskäyttöä, mutta tilanne on kaikin puolin tyydyttävä ja hyvä. Näkisin, että opioidiriippuvuuden hoidossa haasteena tässä tilanteessa on tämä osittainen ainemaailmassa eläminen, ajoittaiset huumeretkahdukset, ajoittaiset pois jäämistä lääkkeenhaulta, ehkä mielenterveysongelmat ja ehkä vielä se mielekäs sisältö arjesta ja päivästä. Opioidiriippuvuuden hoidossa tarvitaan mielekäs sisältö päivään, joka tukee asiakkaan siirtymistä pois sieltä ainemaailmasta kuntouttavan työtoiminnan tai muun mielekkään arjen sisällön löytäminen, vaikka ihan omin avoin ja vaikka harrastuksista. Psykiatrisen ongelmien tunnistaminen ja hoitaminen sekä nimenomaan retkaisusten ehkäisyyn tähtäävä päihdeterapia. Jälleen sama kysymys teille pohdittavaksi, mikä taho pystyy parhaiten täyttämään hoidolliset tarpeet. Sitten jos me ajatellaan, että korvaushoito on ongelmatonta ja ihminen on hyvin toimintakykyinen ja pärjäävä, silloin opioidiriippuvuuden hoidossa haasteena on hoidon järjestäminen mahdollisimman joustavasti, jotta työ, opiskelu eivät kärsi, ei tapahtuisi retkahduksia, mitkä on täysin mahdollisia vuosienkin toipumisen ja kuntoutumisen jälkeen. Varhainen tunnistaminen ja hoidon nopea tehostaminen tarvittaessa, jos tilanne onkin kääntymässä siihen, että ei enää mene hyvin. Tarvitaan lääkkeenannostelua mahdollisimman joustavasti, ei enää valvottuna. Tarvitaan kuitenkin riittävä seuranta, jotta pysytään mukana sen potilaan elämässä tarvittaessa tehostamassa toimia, jos ihminen apua tarvitsee. Ja joustavat mahdollisuudet hoidon tehostamiseen. Jälleen miettiväksi, missä näissä yksiköissä tämä toiminta voisi parhaiten järjestyä. Nyt sitten vastaan näihin kysymyksiin, ja tämä perustuu mun omaan pitkäaikaiseen työskentelyyn eri sektoreilla korvaushoidon piirissä. Jos me vielä palautetaan mieleen, että mitä kaikkia pitäisi olla tarjolla, jotta me pystyttäisiin kattamaan se koko paletti, mikä missä tahansa kuntoutumisvaiheessa voi olla tarpeen, niin me tarvitaan tietysti se lääkehoito, joka on opioidiriippuvuuden ja korvaushoidon perusta, ja siihen yhdistyy psykososiaalinen hoito, joka tarkoittaa ammattimaista päihdeterapiaa, jotta ihminen saa työkaluja siihen
päihdekäyttäytymisen muutokseen. Se voi tapahtua yksilö- tai ryhmäterapia. Me tarvitaan sitä toiminnallista järkevää arjen sisältöä. Me saatetaan tarvita laitosjaksoja, me tarvitaan yksilöllistä sosiaalityötä, laaja-alaisemmin sosiaalista tukea ja psykiatrista apua. Jos tähän nyt laitetaan samalle viivalle sitten tämä yksityinen palveluntuottaja, yksityinen tai julkinen sote-keskus ja maakunnan liikelaitos, niin itse laittaisin nämä sitten tällaiseen järjestykseen. Huonoin vaihtoehto on tämä maakunnan liikelaitos, koska näitä keskuksia, missä sitten pyöritään päivystystä ja erityistason hoitoa, ei tule kuin yksi per maakunta, ja korvaushoito on paljon, paljon muutakin kuin erityistason temppujen tekemistä. Tämä ympäristö ei ole millään muotoa optimaalinen tämän tyyppisen kokonaisuuden tuottamiseen, mitä äsken katsottiin. Kakkoseksi jää nämä yksityiset palveluntuottajat. Jos tämä järjestelmä, missä palveluntuottajat toteuttaa korvaushoitoa, saadaan rakennettua järkeväksi, niin ei ole mitään estettä sille, etteikö se voisi olla hyvä ja toimiva hoidosta päävastuun kantava oleva taho. Mutta valitettavasti tähän mennessä Suomessa ei olla vielä missään täysin onnistettu ikään kuin näissä ostopalveluhankinnoissa korvaushoitoon liittyen, vaan niihin on liittynyt moninaisia ongelmia. Parhaaksi vaihtoehdoksi jää tämä yksityinen tai julkinen sote-keskus, ja koska yksityistä sote-keskuksista jää se SO pois, niin näistä ehdottomasti tämä julkinen sote-keskus on edelleen paras paikka, missä kokonaisvaltaisesti korvaushoitoa voidaan toteuttaa. Jos katsotaan vielä vähän yhteenvetoa näistä eri malleista. Nythän Suomessa on historia, jossa yleiset päihdepalvelut on hyvin pitkälti tuotettu päihdehuollon erityispalveluissa, mikä on valitettavasti johtanut siihen tilanteeseen, että yleiset terveyspalvelut ja tulevaisuudessa sote-palvelut on jäänyt hyvin vähälle tässä osaamisessaan ja käytännön kokemuksessa päihdepalvelujen toteuttamisessa. Eli nyt me eletään sellaista vaihetta, jossa päihdeosaaminen perustasolla muullakin kuin päihdehuollon erityispalveluissa, missä ne on aiemmin tuettu, niin pitäisi kohentua. Eli osaamisen ja kokemuksen puute, hoidon käytännön järjestämisen ongelmat, konsultaatioavun ja toiminnan kehittämisen tuen saamisen vaikeus, rooli tulevaisuudessa, nämä moniammalliset työryhmät, joilla kokonaisvastuu yksilöllisen hoidon järjestämisestä. Ja tätähän on tapahtunut paljon jo Suomessa, ja tämä on ollut selvästi helpompaa pienissä ja keskisuurissa kunnissa kuin sitten näissä isommissa kasvukeskuksissa, missä tämä kehittäminen on enemmän tai vähemmän junannut paikoillaan, tai sitä on paljon tuotettu sitten ostopalveluna, jolloin se sisältö ei ole ollut tämän ikään kuin palvelun hankkijan käsissä riittävän hyvin. Maakunnan liikelaitos, väistämättä pitkät etäisyydet, omien palveluiden rajoittuneisuus, kuinka tämmöinen erityisyksikkö voi toteuttaa kotiinkäyntityötä, mielekästä arjen sisältöä, laitosjaksoja, sosiaalista työtä, sosiaalista tukea, mikä pitäisi tapahtua lähellä asiakasta, ihan siellä hänen käytännön arjessaan. Rooli tulevaisuudessa on erilaisia arviointeja ja erityispotilasryhmiin erikoistuminen, esimerkiksi raskaana olevat opioidiriippuvaiset, neuropsykiatrisista häiriöistä kärsivät tai esimerkiksi niin kuin vaativaa päihdepsykoterapiaa tarvitsevat henkilöt. Palveluntuottajilla haasteena on se, että tavoitteet ei läheskään aina ole potilaslähtöisiä, vaan talouden sanelemia. On hyvin tiukasti määritelty, että millä tavoin ja millä resursseilla hoitoa toteutetaan, minkälaista tukea annetaan, minkälaista lääkitystä jopa käytetään. Potilas voi olla suljettu muiden ja sosiaali- ja terveyspalveluiden ulkopuolelle. Sanotaan, että koska sinun korvaushoitosi on nyt järjestetty täällä, niin siihen ei kuulu nämä ja nämä palvelut, jotka pitäisi sinänsä kuulua kaikille kansalaisille ilman mitään rajoitteita. Rooli tulevaisuudessa näissä isoissa kaupungeissa nämä ikään kuin palveluntuottajan tuotepaketit voi olla toimiva ratkaisu, mutta niihin tarvitaan lisää joustavuutta hoidon yksilölliseen toteuttamiseen. Tulee helpottaa kaikille kuntalaisille yleisten palvelujen saatavuutta, ja kilpailutukset pitää
toteuttaa riittävän isona kokonaisuuksena, että tällä palveluntuottajalla on yleensäkin mahdollisuus riittävän laajalasti tuottaa sitä hoitoa. Ehdottomasti tällä hetkellä Suomessa toimivimmat hoitokoneistot löytyy tällä hetkellä julkisissa peruspalveluissa järjestyissä hyvin toimivissa yksiköissä, joille korvaushoito on sydämen asia. Ja tämä on hyvin tärkeä pointti. Tätä korvaushoitoa ei voi toteuttaa pelkästään tämmöisenä teknisenä toimenpiteenä. Se on näille asiakkaille ja potilaille tärkeä ja tieteellisenkin näytön valossa henkeä pelastavaa hoitoa, ja siinä pitää olla sydämellä mukana, kun sitä toteutetaan. Hoito julkisissa peruspalveluissa sote-keskuksissa on jo tällä hetkellä merkittävässä roolissa, ja sen kehittämistä tulee edelleen jatkaa. Maailmalta ei ole kopioitavissa mitään toimivaa mallia, joka voitaisiin suoraan Suomen olosuhteissa ottaa käyttöön. Meillä on vapaus kehittää oma meille sopiva malli. Tässä on pari esimerkkiä mun tiedossa olevia kokemuksia korvaushoidon yksityistämistä ja valinnanvapaudessa. Etelä-Ruotsissa Skånen alueella on 3 vuoden ajan ollut mahdollisuus kenellä tahansa perustaa opioidikorvaushoitoklinikka, ja opioidiriippuvainen potilas saa täysin vapaasti valita, missä klinikassa hän asioi. Opioidikorvaushoidon saatavuus on 3 vuodessa kasvanut melkein 50% Skånen alueella, mutta tämä rahoitusmalli perustuu siihen, että aina kun ovi käy, palveluntuottaja saa rahaa, ja siinä on ollut ongelmana dramaattinen hoidon laadun heikentyminen ja asiakkaiden kalastelu omien palveluiden piiriin, joka on johtanut vaikeuksiin sellaisilla toimijoilla, jotka on perinteisesti tuottanut hyvää ja laadukasta hoitoa. Esimerkiksi rauhoittavat lääkkeet saa omasta pyynnöstään. Ruotsissa ei ole eroa, molemmat on lääkeluvallisia valmisteita, sekä buprenorfiini ja buprenorfiinin naloksani yhdistelmä. Tämän puhtaan buprenorfiinin käyttö on lisääntynyt. Tampereella on kokemusta yksityistämistä ja valinnanvapausmallista. Täällä korvaushoidon osalta tiedän, että on syntynyt ainakin keskustelua näistä kahdesta asiasta. Korvaushoitolääkkeen valintaan liittyvistä kysymyksistä, eli kuka päättää, mitä korvaushoitolääkistä valmistetta käytetään ja kuinka sitä voi missäkin vaihtaa. Ja on myös alkanut syntymään keskustelua, että mikä on rauhoittavien lääkkeiden rooli osana korvaushoitoa ja onko käytännöt tässä suhteessa yhtenäisiä. Eli meillä on paljon opittavaa ja Tampere on yksi mielenkiintoinen innovatiivinen kokeilija, jonka kokemuksia meidän kaikkialla Suomessa tulisi rohkeasti sitten hyödyntää, kun kokemusta kerättyy. Eli opintokorvaushoidon tulevaisuus laajemmin vielä tästä haittoja vähentävästä ja kuntouttavasta korvaushoidosta siirrytään yhä enemmän ja enemmän varhaisvaiheen opioidiriippuvuuden hoitoon, mikä on hyvä asia, koska me tiedetään, jos opioidiriippuvuus on kehittynyt, on ihan turha odottaa 5 tai 10 vuotta, että aloitetaan korvaushoito, vaan se korvaushoito pitäisi aloittaa siinä varhaisvaiheessa ennen kuin nämä ongelmat kumuloituu, mitä siihen liittyy. Toimintakyvyn laskua ja syrjäytymistä ehkäisevään hoitoon aletaan vähitellen siirtymään, joka on vielä siis ikään kuin varhaisemman vaiheen hoito ja eri näkökulmalla toivottavaa hoitoa kuin tämä ikään kuin kuntouttava korvaushoito, mikä on ikään kuin tällä hetkellä se optimi, mitä tavoitellaan. Paikalliset perustason mielenterveys- ja päihdetiimit säilyy ja kehittyy, uskon tähän. Yksityisten palveluntuottajien tarjoama korvaushoito korkean toimintakyvyn ihmisille alkaa ja lisääntyy jossain vaiheessa. Eli meillä on myös sellaisia ihmisiä, jotka ei ole korvaushoitoon, ei liity syrjäytyneisyyttä, niin he eivät välttämättä tarvitse tämmöistä samanlaista kokonaispalettia, mitä muuhun liittyy. Korvaushoidon asiakaskunta muuttuu tätä myötä yhä monimuotoisemmaksi. Eli kuka hoitaa kokonaisuutta sotessa? Palvelut keskittyy, pirstaloituu korvaushoito. Pahimmillaan lääkkeenhaku toteutuu sote-keskus Y:ssä, huumetselot otetaan Oy Lab X:ssä, päihdeterapia tuottaa terapiapalvelu JET, hoidon kokonaisvastuu on liikelaitoksella, kuka järjestää toimintakykyä tukevan arjen sisällön, joka ei välttämättä kuulu tällä hetkellä ikään kuin virallisen sote-palveluiden piiriin, kuka hoitaa varsinaisen sosiaalityön.
Käytännössä uskon, että jokainen vähintään 10 000 ihmisen asuinkeskittymä tarvitsee oman yksikön. Se voi olla julkinen sote-keskus tai tämmöinen laadukas palveluntuottaja. Tulevaisuudessa myös tämmöiset etävastaanottoon perustuvat virtuaalihoitokeskukset voivat ratkaista osan haasteita, mutta siitä ei ole vielä toimivaa näyttöä. Korvaushoitoon liittyy monenlaisia ajatuksia ja asioiden polarisoitumista. Pidetään me kaikki yhtä, jotka täällä paikalla ollaan, hyväksytään, että asiaan liittyy monenlaisia näkökulmia ja yritetään yhdessä rakentaa Suomeen parempaa korvaushoitoa. Kiitoksia kaikille. Kiitos Antti. Nämä tosiaan tulee palautekyselyn yhteydessä, videolinkit näihin. Mä ainakin itse haluan palata vielä näihin slaideihin. Otetaan hei tässä vaiheessa kommenttipuheenvuoro.